Joo, ei tässä täytyy sanoa, että aika värikäs ja kaikin puolin tapahtumarikas peli kyllä. Ja peli alkoi aika ihmeellinen, että Tepsillä pahoja paikkoja ja me saatiin tavallaan tilanteita vähän niin kuin tyhjästä ja niistä päästiin heti rankaseen mukaan, niin siinä mielessä hyvä. Mutta peli vähenee koko ajan, näkee, että joka matsissa on panos, että se on niin kuin meille tärkeä. Se tietysti Mark Lean, mä en tiedä, onko mä nyt ainoa, joka on nähnyt sen Granlundin häkin siellä maaottelussa, joka teki samanlaisia, kun se hylättiin, mutta ilmeisesti se oli sitten hylättävä häkki. Kyllä. Koko Turku oli... Kontakti maalivahti tapahtuu ennen kuin kiekko ylittää maaliviiva, jolloin se ei pysty edes torjumaan sitä. Ja myös toinen asia, maalitolppa irtoaa ennen kuin kiekko on kokonaan yli maaliviiva. Et siinä oli jopa kaksi syytä hylätä maaliviiva. Joo. Mä oon nähnyt vaan 10 tuommoisia maaleja ennen, ettei niitä... Jos olisi jo toisinpäin, niin... Joo, sitten en osaa niihin ottaa kantaa, joo. Siellä olisi toimittu varmaan väärin. Mitä siinä pitäisi pelaaja sitten tehdä sen verran, jos... Siis kontakti maalivahti on kielletty, että se voi mennä ja törmätä maalivahtia kiekkolipuun sen jälkeen maaliin. Maalin tekeminen olisi luvattoman helppoa, jos se voisi näin suorittaa. Okei, selvä. Kiitos. Kotijoukkueen päävalmentaja Pekka Virta. No joo, siinä on niin kuin Kärjen ja hänhän ero aika raadollisesti tänään, just niin kuin sanottu, aika hyvin mun mielestä niin kuin hyvällä jalalla peli ja huikeita maalipaikkoja siihen alkuun. Ja saatiin niistä pepistettä väli suoraan syötä 4,5 metriä yli ja saman verran ohi. Ja sitten niinku tyhjästä 10 maalit kerkisin kattoon ne 3, mihin toi, niinku sit tietenkin toi homma meni vaikeaksi. Niin kyllä siellä niinku surkeita mies pelaamista, kaatumista, hävitään niinku ihan kuin pikkupojat tuolla omassa päässä koko ajan. Läpi pelin oikeastaan ne harvat hetket, kun omissa ollaan, niin se puolustuspelaaminen on niinku... Mä en tiedä, onko se ihan pelkästään taidosta kysymys vai itseluottamusta vai arvotuksesta, että ihan ottaa sitten meidän ulkomaapakki tai junioripakki, niin kyllä me ihan kuseessa ollaan niiden niinku puolustuspää pelaamisen. Hyökkäyspäässä meillä on energiaa ja halua tehdä kovasti, mutta luovuutta kovasti vähän, niin kuin jokainen näki jopa toisessa erässäkin, ne oli ihan mahdollista ja maalia. Sitten niin kuin vastapainoksi, niin hiukan pullaa siihen ylärimaan ylivoimiin tämmöisiin, niin se vähän helpottaisi, että kyllä se tuskasta kiistotta on, mutta edelleen se suhde tehdä, miten tehdään maalia, millainen työmäärä ja miten helposti tehdään oma pää, niin siinä se jääkiekkopeli idea just on, ja tänään saatiin siitä hyvä oppi. Kyllä ne taistelee, en mä sitä sano, mutta eikä sitä lähde, niin kuin, sitä lähde kritisoimaan, mutta että kovasti vaan tulee niin kuin karkeita kardinaalimokauksia niin kuin illasta toiseen ihan hirveä määrä, että se on niin kuin vaikea vaan niin kuin tajuta ihan mistä se tulee, että ei varmaan ihan pelkästään niin kuin oma tai pelaajan henkilökohtaista huonoutta, että kyllä se varmaan toi stressitilanne, pelitilanne, se uskallus pelata rennosti, niin sitä ei ole olemassakaan, että mutta ei saavuta eteenpäin, edelleen kirkkaan on toi tavoite ja kaikki on omissa käsissä. Mikä kiviten ratkaisee tuon maalivahtivalinnan, kumpi pelaa, että onko se jonkunlainen vuorotahti vai päivän kunto vai mikä? Ihan puhdas intuitio, eli mä tietysti päätän, kun on päävalmentaja. Mutta tänä vuonna ei ole mennyt kertaakaan Lehtosen kanssa, maalivahtivalmentaja Lehtosen kanssa niin kuin ristiin, että se on tietysti sattuma, että nyt on, oliko tämä jo peli 50 vai 51, niin. Tullut samalla lailla aina mieleen, että nyt on... Eikö Saata pelannut Lukkoa vastaan? Ei pelannut, kun Järvenpää pelasi. Järvenpää, joo. Oliko hyvä esitys tänään? Oli. Täällä kysy, kumpi on torstaina, en tiedä. Täytyy huomenna miettiä vähän, kun höyry pois. Mä en mureidi siitä, kun sä mureidit siitä. Tosin Tepsin laukauksessa tuossa teluokkaat siinä, että maalivahdista tulee aina hyvä. Mä olen vähän samaa mieltä tuossa asiassa, mutta mun ei kannata varmaan sitä asiaa tehdä nyt provosoida.